Ja sitten siinä on vielä myös tämmöinen matkakirja. Ja siinä on sitten niin kuin ryhmä. Siellä on melkein kaikki muu. Tänne. Eikö kuulu? Ei kuulu. Hei, kahvit saa tuolla. En minäkään hae. No niin, otellaan Sä voit käydä se Eskolita kylmässä. Terve. Ei. Tullaanko tänne Tukkunen taas? Muitakin Pohjanmaalle. Muitakin Pohjanmaalta tai teosta Etelä-Pohjanmaalta. Nämä tuolla puhumukset tuolla meillä. Tuli otettua ne. Millä te olette tullut? Me tultiin tuolta junalla. Millä junalla te tuli? Oli vajaa puoli tuntia. Joo, sama yksi. Niin. Tulitteko te sitten siellä myöhemmällä junalla? Kun me lähdettiin 8:00. 10:35 lähti Seinäjoelle. Joo. Ahaa, täällä on. Kamerassa ei ole. Ei se mä vaan... Missä se päätetään tähän? Mähän on Mä en tiedä. mistä se on? Ei, siitä oli oikein ilmoitus. Jos oli tämmöisiä Helsingin sisällä, niin se on ihan jumissa. Joo, täällä on todella isoja eläkeläisryhmiä. Mä Ihan kaikki huoneet. Mä jo katsoin tuolla paremmin. Katoin, on vähän vanhempaa porukkaa, seniori. Pitää mennä takaisin nyt. No ei se roolipoikia tuolla. Eipä tulla tänne, kun täällä on tämmöinen puhelinpoikari. Kyllä useampi on. Kupi ei tuu vielä. Kupi on siskosella luona. Timo piti tulla vielä. Ai piti tulla tähän jo? Suunnitelma oli se, että tulee pikaiseen sieltä, mutta minähän tiedän sitten niitä toteutumisia. No hän tulee sitten kun tulee. Näin on. Niin just. Sama mieltä. Joo, mutta semmoinenhän oli suuresta taloudellista. Junan viivästymisen takia ne hänen treffit tulee mennä niin hän suunnitteli, että Vointi niin huonoksi. Kyllä se tulee aina puhumaan, että vielä se alkoi meidän puheenjohtajaksi, kun ei muuta löytynyt. Tätä nimenä, mutta kyllä se, kai mä olin aktiivinen ollut, mehän sanotaan 10 vuosia ajalla Kaiman kanssa toisen, että ei siinä mielessä, mutta kyllä se on meidän puheenjohtaja, mutta aika semmoisella löysällä otteella, en jaksa mun. Ei varmaan. On se kuule kyllä hyvin tiukkaa, se on meilläkin, että missä meillä enää löytyy niitä tomihenkistä. Mun mielestä me voidaan kyllä niinku ottaa, että ei ole kyllä mitään sit semmoista kauhean virallista, kun ei ole enää virallisia veteraanejakaan, että ne on olleet jo menneet, mutta siis on Mikkelin erinomaisilla päivillä vielä päätettiin tämmöinen tapaaminen järjestää. Tosin villimmät havusivat Tallinnaan. Onko se diskolaivalle? Kiitos. Niin kuin ennen vanhaa. Se on sinun lisäys tuo diskolaiva. No kyllä tässä tämä. Onko se timppari? Niin. Nyt on Savolasta puhetta kyllä. Onko? Oo. No hyvä, mäkin osaan sitä. Mm. Hyvä. Mutta joka tapauksessa Tallinnan reissu on ollut aivan järjettömän kalliiksi. Ja kun meillähän ei tätä meidän rahaa ole, niin meillä ei ollut niinku varaa. Siellä olisi pitänyt järjestää kaikki kuljetukset ja muut. Ja tänä päivänä niin Tallinnan satamahan on aivan sekaisin. Se on tosi niin pääseehän sieltä taksilla, ei siinä mitään. Mutta se on niin sekaisin ollut, että kyllä me sitten katsottiin, että tämä tuli edullisemmaksi kumminkin lähteä tänne Tukholmaan. Ja ilomielin
katselen sitä, että näinkin monta, 30 kaiken kaikkiaan pitäisi olla. Turkulaiset tulee autolla, että ne on kyllä bussissa päässyt ilmeisesti tänne saakka. Ja sitten on kupit, joka puuttuu, mutta muuten ollaan kaikki koolla täällä. Mut nyt onko me niin paljon vierasta väkeä kumminkin täällä, että pitäisikö pitää pieni esittelykierros? On se hyvä. Niin, vähän niin kuin on uusia ja on vanhoja, mutta kun nyt ollaan tämmöisessä... Onko tällä muuta kuin vanhoja? Uusia vanhoja. Niin. Te voisitte kertoa, ketä te ootte ja mistä päin on, mistä olette työskennellyt, eikö niin? Niin vähän niin kuin tietää sitä, että mikä on teidän... Kannatettava esille. No joo. Jos mä nyt aloitan itsestäni, niin mun oikea nimeni on Else-Maria Oksanen. Tunnetaan emona, empuna ja kaikkea muutakin. Ja mä oon ollut TVH:ssa, nimenomaan TVH:ssa ja eläkkeelle me jäin sitten liikennetiedostosta. Ja siellä mä oon ollut suurimmaksi osaksi hallinnon puolella, lainapidon toimisto, oikeuspalvelut, koulutus, henkilöstö, palvelut, sitten palvelupiste, esikunta. Ja mikähän se nimi sitten oli. No se liittyy jotenkin siihen palvelupisteeseen, mutta olen niin ollut 3. luokan tilapäisestä toimistoapulaisesta hallintojohtajan saakka. Että se on niin mun ja 44 vuotta pitäisi tulla. 4 vuotta täytiin siellä. Että olen nähnyt kaikkia ja sitten mä oon joutunut aika paljon niin kuin piiriläisten kanssa tekemisiin. Oikeastaan siinä oikeustoimistossa oli se, että me joudun Minäkö puhun käsillä, en puhu. Niin. Päivää. Aha, joo. No niin, ja sieltä tulee Tarvitseeko muita. tätä tyttöä esitellä? No esitteleppä sitten. Päivää. Elina. Aloitetaan, mä aloitin esittelyn, niin on se nyt toinen. Minkälaista? 12, jos siinä on. Me vanhat kyllä tunnetaan, mutta... Kyllä tänne. Joo, eikö tullut hyvin paikkoja? Mä oon Petäjistön Helena, joo. Ja sillä lailla. Mä oon meidän tiesynyyden sihteeri. Ja mitä sitten? Ja se on ollut TVH:ssa ollut kyllä niin kuin... Erilaisissa voit kertoa. Joo, mä oon aloittanut lähetistä, jolloin niin aikanaan sitten kun oli niitä viimeisiä kertoja, niin mä sanoin pääjohtajalle, että kun oli semmoinen elokuva, missä toi Lasse Pöysti aloitti lähetistä ja sitten siitä tulikin tavaratalon johtaja, niin mä sanoin sitten Hirvelälle, että no, mä oon nyt johdon sihteeri. Mutta ehkä mä päädyn siihen vaan, että sä saat pitää niinku oman paikkansa. Musta ei tullut enää pääjohtajaa. Et se oli niinku sitten se. Joo, mä oon tosiaan aloittanut vuonna 60 kesäapulaisena lähettinä ja siitä mä oon sitten niinku noussut. No niin kuin varmaan monet muutkin sitten, niin siitä mä oon sitten päätynyt johdon sihteeriksi. Ja sitten kun mä jäin eläkkeelle, niin viimeisenä tuommoisena tapahtumana, niin mut pantiin kuulkaa vankilaan. Mä olin Katajanokan vankilassa ja sitten aamulla kun mä heräsin, niin mä olin vapaa. Eli tämmönen on mun ura. Se oli unessa. Ei. Oikeesti. Ihan oikeesti. Katajanokan vankilan hotelli. Joo. Mulla oli sellaiset läksiäiset, ne alkoi kyllä sitten. Niin, Joo. Nyt mä ymmärrän. No niin, en mä piirtänyt onneksi. Joo, niin se oli kyllä semmoinen, että tosi hyvä juttu. Oli vapaata. Ja etkö sä hommannut sen Tieloman majan sinne Saariselle? Siellä on semmoinen kirja, jossa sinusta kerrotaan tosi paljon. Joo, semmoinen oli, että mut tietysti pantiin sinnekin sihteeriksi. Ja sitten mut pantiin rakennustoimikunnan sihteeriksi ja en ymmärtänyt rakentamisesta tietysti yhtään mitään.
Sitten ne kiusasi tietysti nämä miespuoliset mua. Sitten ne kaikki rupesi puhumaan vaan kattotuolit. Ja mä ajattelin, että mikä on kattotuolit. Ja sitten kun meillä oli harjannostajaiset, niin mä jostain syystä mä nostin pääni ylös. Nyt mä tiedän, mikä on kattotuolit. Kun ne kiusasi sitä, että jos se on semmoinen tuoli, kun pannaan sinne katon päälle, että sä istuu siellä. Niin mä ajattelin, että no joo. Mutta että tämmönen on mun urani. Ja sitten mä jatkanut tietysti tässä. Joo. Ja sitten koko risteilyn tämän on järjestänyt Helena. No joo. No sen verran mun täytyy sanoa, että mulla on tosi hyvä yhteyshenkilö täällä Viikingillä. Et mun ei tarvitse oikeastaan muuta kuin vähän hengittää, niin hän sanoo heti, että muistaaksä sen vielä? Joo, sekin jäi. Että niin kun meidän yhteispeli toimii hyvin. Ja nyt sitten semmoinen, kaikki ne, jotka on A-hytissä, niin vielä sitten Viking Line antoi sitten sen vähän freesatumman hytin, jossa on jopa TV. Että se tienasitte sitten 11 € vielä siitä. Että ne ei niin kuin, mä sanoin, että no en mä ota niitä yhteen, kun pitää maksaa lisää. Niin sanoin, että ei. Joo, että tämmönen. Hyvä, kiitoksia. Sitten aloitetaan sen verran, tässä nyt on tarinaa, niin mitäs Timo? Joo. Minä olen Timo Järvinen, TVH:n ylimääräinen, määräaikainen insinööri. Sillä lähdettiin. Ja ylimääräisyys oli joka tammikuussa aina katkolla. Et jos tuli rahoja seuraavalle vuodelle, niin se jatkuu. Jos ei tullut, niin ei jatku. Onneksi jatkuu. No sitten kyllä singahin maaseudulle. Mikkelin tiepiiri. Se kun pantiin lihoiksi, niin sitten Kaakkois-Suomen tiepiiri. No sieltä sitten tielaitostuotanto. Siellä olin paikallisena aluepäällikkönä ja sieltä sitten piti singahtaa takaisin Kaakkois-Suomen tiepiiriin ja sieltä piti singahtaa tää Elyn alkaessa Pohjois-Savon Ely ja kaikkien sisällä aika monta hommaa. Tätä tuli katsottua vähän joka puolelta tätä hommaa. Hallinnossa en ollut, kaikissa muissa toiminnoilla oli. Ja nyt pari vuotta tässä olen malttanut pysyä poissa sieltä. No, minun nimi on Väinö Luttinen ja osa teistä minut tuntee pitkältä ajalta tietenkin. Ja juurini on työhistoriassa ollut tiepiiri siellä aika pitkään ja sitten 90-luvun lopulla sain, kummin sitä sanotaan, kutsumääräistä komennus tänne pääkaupunkiseudulle. Ja tielaitoksen muutosta tuli tekemään täällä rakentamisen ja päällystämisen sektorilla. Se on niin kuin sen aikainen työhistoria ja viimeiset, mitä sitä minä olin täällä, noin 7 vuotta olin täällä pääkaupunkiseudulla. Pasilassa oli semmoinen niin kuin tukikohta ja olin kehittämässä omalta paikaltani silloista rakentamisorganisaatio, mitä se ensinhän puhuttiin, mikä se olikaan, Timppa muistakin, se oli se lyhennelmä oli ensin Mikä se tulee? Toinen oli sitten UR, mutta se oli... Ruotsalaiset ei kelputtanut sitä. No, olkoon mikä on, mutta kuitenkin niin tämmöistä rakentamisen ei. Se oli höpö, kantoisin Lapin poja, se oli, ei se, niin sitä niin kuin organisaatio omalta paikalta olin kehittämässä ja sitä kesti sitten sinne vuoteen 2006 alkupuoleen, jolloin jäin eläkkeelle, että nyt on koittanut parikymmentä vuotta opetella olleen muualla kuin historiassa. Ja työelämässähän minä olen ollut sitkeästi tietenkin vielä. Näinä hetkinä on irtoamassa lopullisesti vasta työelämästä, kun jäin varsinaisesta työstä eläkkeelle, niin perustimme muutaman kaverin kanssa konsulttifirman ja nyt sovittiin tässä ihan vastikään, että no kyllä se nyt riittää väeskillekin tämä Savotassa mukana olo, että työhistoria on semmoinen ja juuriltani olen sieltä, ei
Meisalta pohjoiseksi tämmöistä oulunseutulaisia, mutta siellä on kaikki juureni ja tässä vieressä istuu, että kohta se Heppa sanoo, mitä se on miehiä, mutta hänen kanssa on pitkään ollut työuraa siellä Tiepidi-aikana ja vielä sitten tässä tielaitoksen tuotannon kehittämisestä, tielaitostuotannosta, tieliikelaitokselta, Nestiä ja niin edelleen. Että tämmöinen on minun uraa ja tässä vielä seisotaan jollakin lailla pystyssä, että mukava nähdä teitä tuttuja ja vähemmän tuttuja, että hauskaa reissua kaikille. Tuon Timpan kanssa tavattiin silloin siellä entisessä elämässä jossain. Mä oon varmaan näissä kuvissa aika uusi, vaikka oon mä eläkkeellä ollut jo 4 vuotta. Mä oon Heino Karjalainen ja mä oon Oijärveltä. Ei Koijärveltä kuin Oijärveltä, se on Oulun ja Lapinläänin rajalta syntys. Ja mä oon 74, 8. päivä tammikuuta tullut ylösottajaksi. TVL oli sille, mutta mulla on viltti vielä TVH. Hyvä. On semmonenkin muisto. Niin mä oon 79 valmis rakennusmestariksi ja sitten mä kävin Kainuun Korvessa 4 vuotta ja 84 tuli Ouluun ja sitten se elämä saatteli siinä niin eri rakennuskohteissa ja sitten mä, niin kuin tuossa äsken jo joillekin sanoin, että mä oon Väinön kasvatti, kyllä mä oon sitä. Mä 89 tulin Oulun alueelle tekemään näitä pieniä rakentamiskohteita ja sitten se 97 lähdin sitten tälle Väiskin hommasta tähän suurprojekti juttu, jossa mä olin sitten se 20 vuotta, kun jäin eläkkeelle. Elikkä mä olin näissä moottoritiehankkeissa, ratahankkeissa ja Hakamäen tielläkin olin täällä 1,5 vuotta ja Tampereen läntisellä olin ja Haarasilta Kiviniemi on ja sitten tuo kaksoisraide Ylivieskan ja Kokkolan välillä meillä oli siinä, joka oli semmoinen yksi haasteellisen kova urakka. Mä oon ollut niin työpäällikkönä, projektipäällikkönä vastaavana mestarina. Ja että työurani aikana mä olin 40 vuotta ja 6 kuukautta 7-9 Destialla töissä ja sitten mulla on vielä sama vaimo, mutta en mä sillä tiedä, että kunnossapitoa alas ja lähdettiin kehittämään tätä urakointia. Mä olin siinä ja Ouluhan oli yhdessä vaiheessa Suomen ykkönen tässä urakointimallin kehittämisessä Väiski-ansiosta. Niin sillä tiellähän mä olin ja me tehtiin tuloksellisesti hyviä urakoita. Että semmoinen on ja nyt mä oon ollut sen 4 vuotta eläkkeellä ja nyt lähdin sitten tänne reissuun ja täällä sitä ollaan. Ja lempinimi mulla on Hemuli tai Hemme tai Hemppa tai mulla on niin paljon nyt, että... Etelä tuntee Hemulina, me pohjois on Hemppa. Joo. Minä tunnen molempia. Joo. No näin, kiitoksia. Kertoiko semmoinen risku siellä, me ollaan niinku, kysytään nimeä ja vähän työuraa. Ja mä olen viimeisenä vaiheessa. Mä olen Saarilankin Turusta. Ja eläkkeelle jäin 2010. Se oli ainoastaan lomalaisena kylkipuolella silloin tässä uudessa ely-jutussa. Ja mä olen tehnyt vähän sitä sun tätä, mutta viimeksi poistettiin mainoksia ja sitten vahingonkorvausasioita, mitä siellä joku vähän tykkäsi tuhria ja kolia meidän liikenneverkkiä sumuita. Eli siinä ja siinä sitten menee. Kiitos. Mä oon Maria-Liisa Peltomaa. Mä oon Helsingistä. Mä en tunne teistä montakaan, mutta tosi kiva olla täällä. Uskokaa tai älkää, mä aloitin Helsingin lentoaseman rakennustyöllä työmaatoimistossa vuonna 1970. Mä aloitin sieltä tämän TVL virkauran ja olin sitten TVH:ssa aina vuoteen 1990 saakka lähinnä talouspuolella. Ja sitten mä
kävin katsomassa, mitä merenkulkuun kuuluu, ja mä olin 20 vuotta merenkulkulaitoksessa. Ja tulin sitten takaisin liikennevirastoon, mistä mä jäin sitten eläkkeelle. Ja jos mä ajattelen sitä aikaa TVL:n palveluksessa, niin mä oon hirveän kiitollinen kaikesta siitä rakentamiseen, kunnossapitoon ja sopimuksiin liittyvästä tiedosta, mitä siellä sai. Mä aina päihitän kaikki muut naiset siitä, kun mä ymmärrän rakentamisen ja minkälaisia sopimuksia tehtiin ja muuta kaikkea. Ja sitä mä oon nyt edelleenkin vaan ihmetellyt, kun aina puhuttiin korjausvelasta, että milloin se velka saadaan maksettua. Ei ikinä. Ei. Että aina vaan kasvaako se nyt vai onko sitä saatu millään tavalla? Sillä laskentamalla Ei muisteta, että velkoja on maksettava. Joo. Ja sitten suurta hyötyä oli siitä silloin, kun mä olin siis talouspuolella, jos mä en sitä sanonut vielä, niin siinähän joutuu sitten soittamaan ympäri maakuntia. Niin mä oon kiitollinen siitä suomen kielen kirjosta ja kaikista murteista, mitä mä opin, kun mä soitin aina piirikonttoreihin. Ja asian niin kuin hoitaminen helpottui, jos mä pystyin puhumaan sitä murretta, mitä siellä on. Sitten oltiin heti sivu. Ja mä jäin sitten liikennevirastosta eläkkeelle ja on vähän huonosti päässyt näihin kokouksiin, mutta nyt olen täällä. Ja mukava tutustua. Estelina Aaltonen Raumalta. Tiepiiristä mä en tiedä mitään, mutta Rauma-Turku-väli on 36 vuoden takan tullut. Joo, näin lyhyesti kannattaa. No. Tuomisen Jarmo. Ja aloittanut TVH:lla lautalla Paranen Auvovälissä. Ollut kesätöissä siellä ja sitten oli välillä pois, oli Nesteellä ja Imatravoimalla ja tästä muuta sitten oli vähän Lappilassa tillitehtaalla ja 93 tuli takaisin lautoille Kurppo-Uutsarin välille ja sitten Norskata väliin ja sitten viimeksi mä olin Parasten Auvo-välistä lautalla ja sieltä mä lähdin sitten eläkkeelle, työkyvyttömyyseläkkeelle ja 08. Ja näissä ympyrässä on ollut aika pitkään, että ei tässä kai muuta. Olen Lehtisalo Esan ja Mikkelistä ja Mikkelin tiepiiriin tuli vuonna 1977 ja olin siellä koneryhmässä niin pitkään kuin koneryhmä oli ja sähköasioita on hoitanut. Sitten tuli tietysti Kaakkois-Suomen tiepiiri ja sitten KAS-elyä ja tällä lailla. Näin on mennyt ja 2016 jään eläkkeelle. Ei sen kummempaa. Sähköasiat tuli. Mä oon Marikka Lehtisellä, mä oon Esan parempi puolisko. Ja mä oon Orvokki Tuukkanen ja hänen parempi puolisko. Nämä on Arvo Tuukkanen Mikkelistä ja 77 tuli korjaamolle, Mikkelin korjaamolle töihin ja siitä 90 sitten konetoimistoon ja kalustoasioita on ja koneasioita. Ja sitten on vetänyt tuossa sitä koppiprojektia ja näitä metalli, eli palkkia ja niitä mitä vuokrassa noita siltakalustoa ja 33 vuotta ja 3 kuukautta ennen kuin antavat lopputilin 2 vuotta ennen eläkkeelle jäämistä. Ja siinä nyt kiersi Kaakkois-Suomeen ja Itä-Suomeen. Lopussa sitten oli tämän Tampon Timo
porukassa tai hänen alaspuolissaan. Se on sellainen. Ja mä olen Arja Niemi ja Tampereelta ja mä oon hänen seuraava täällä. Joo, mun vuoro. Joo, mä oon Aikaa 2 minuuttia. Viitamäen 2 minuuttia. Puoli tuntia meni, mutta Seinäjoelta ja Viitamäen Jorma nimeltäni ja mä oon ollut tässä oikeastaan TVOsta, Destia ja kaikki sillä välillä nämä nimet, mitä on ollut. Alkuja oltiin hyvässä mallissa, kun oli valtio homma hoidossa, mutta nyt kun nämä ranskalaiset omistaa tuon Destia, niin tai kuinka siellä oikein käy. Mutta pitkään on ollut ja Seinäjoella pääasiassa ympäristössä työjohtohommissa ollut. Paitsi että viime vuosina mä olin tuossa JHL:ssä toimihenkilöiden pääluottamusmies ja alueena oli koko Suomi, että siinä sai kyllä kiertää aika paljon siihen aikaan. Täällä mä tunnen aika monta, kun mä oon ollut tässä, mä oon se viimeinen puheenjohtaja tässä järjestössä. Mä oon 6 vuotta ollut puheenjohtajana ja taisi olla 4 vuotta siinä hallituksessa mukana ennen kuin tähän tilanteeseen päättiin. Se oli tietysti harmi, että jouduttiin tämmöinen ratkaisu tekemään, mutta se oli siis pakko tehdä tämä homma. Sitä pohdittiin monta vuotta. Väinönkin kanssa, että mun pohdittiin. Edenissä sinut valittiin 17. Kyllä, Oulussa. Joo, että lyhyesti näin. Ja haluan nyt tässä yhteydessä kiittää jo jäsenyydetä siitä, että kuitenkin on saatu tämä matka tähän järjestyään. Se on aina kiva, kun tämmöinen porukka saadaan lähtemään liikkeelle. Ja mäkin katson, aika paljon tuttujakin mullakin tässä vain on ja joku tietysti outokin, mutta niin pitää ollakin aina, että on sekä outoja että tuttuja. Ei muuta. Sitten Margitta Sillanpää. Olen mieheni Raimon siivellä ja on ollut kiva, kun aina päässyt mukaan näihin retkiin. Raimo Sillanpää Vaasasta. Siellä me Margitan kanssa asustellaan vuosikymmenet asusteltu. Ja minä aloitin tieurani vuonna 1971 Keski-Pohjanmaalla Ylivieskassa. Ja siellä jäi erityisesti minulle nuorena miehenä mieleen semmoinen kuin Viljo Paavali Halonen, joka otti minut oikein niin kuin suosikiksi. Ja isolla autolla kierreltiin. Viljo oli kuski ja hän näytti Ylivieskan kaupunkia ja siellä täällä käytiin. Ja muistan Kahma-niminen kiekonheittäjä oli siellä jollakin konepajalla toissa ja Viljo kanssa käytiin siellä ja se näytti hänen Kahman hauista, että tämmöinen on. Markus Kahma. Joo. Ja sieltä Ylivieskasta siirryin sitten Vaasaan ja siellä olin viimeksi tiehallinnossa näissä kunnossapito urakkatarjouksia pyysin ja valvoin niitä ja siinä sattui sitten tämä virolainen AS Teho, joka sitten meni konkurssiin ja siinä oli ikäviä seurauksia tuli sitten niille aliurakoitsijoille, kun niiltä jäi rahoja saamatta. Se jäi niin kuin ihan siinä loppuaikoina mieleen ja eläkkeelle jäin 09 ja näissä on aina ollut mukava teidän kanssa. Ja sen nyt haluan mainostaa, että jotka teistä on Facebookissa, niin liittykää nyt tähän tieveteraaneihin. Siellä tämänkin video, jos ette muista kaikkia mitä kerrottiin, niin voitte sieltä kerrata, että liittykää Facebookiin tieveteraaneihin, jotka olette Facebookissa. Tai jos ette ole, niin liittykää Facebookiin. Niin, mutta mä en saa liittyä, eikö sä muista? Niin, mutta sehän sovittiin viime, että sä heti miten liittyy. Kiitoksia. Pitää kuule muistaa tuo kehotus. Joo, ihan oikeasti. Siellä on paljon videoita, tosi paljon. Ymmärrän. Mä oon Hirvosen Irmeli. Mä oon jäänyt eläkkeelle Pasilasta resurssipalvelukeskuksesta 2001. Mä olen Leila Rintala ja mä olen hänen tyttärensä ja ollaan sen takia yhdessä reissussa Helsingistä. Ja mä olen Iivis Heinonen. Olen tullut Turun tiepiiriin 86 loppuvuodesta. Ollut siellä vuoteen 2000 syksyyn ja sitten siirtynyt TE-keskukseen.
ja ollut siellä sitten, no en mä muista koska sitten taas ely tuli, että yhdistyttiin samaksi elyksi ja ihan fyysisesti muutettiin tuonne Turun virastotaloon 2013. Ja siellä mä olin sitten eläkeikään saakka. Eikä mä koskenut se edellinenkään virkamiesten vähennys, koska mä olin ilmoittanut, että mä olen 68 ja mä ei ollut enää kovin pitkä aika eläkeikään, niin 2015 sitten jäänyt eläkkeelle. Mä olen Liisa Vehviläinen Turun tiepiiristä, mihin mä lähdin tuonne keskusrikospoliisille, kun silloin laitettiin, niin kun ihmiset pääsi siirrolla valtiovirastoihin. Ja mä olen mennyt tiepiiriin tai TVH:hon vuonna 1967. Mä menin konetoimistoon silloin ja oli Joo, että ja olin siellä sitten eläkeikän lisäksi ja keskusrikospoliisissa. Mä olin melkein 7 vuotta sitten. Et se oli ihan kiva opetus, sitten oli erilaista olla hallinnon töitä tai konetoimiston töitä tai jotain, vaikka tiepiiri on aivan upea laitos. Mä nyt seuraan sitä siitä, kun mä asun Turussa ja meillä on mökki tuolla Virolahdella ja Matti Vehviläinen on tehnyt sitä valtatietä sinne Virolahdelle ja kaikki sanoo silloin, että hän on diplomi-insinööri Turun piirissä ollut töissä. Niin hän sanoi, että aha, sä otit niin kuin omaa etua sitä ajattelit, kun sinne Virolahdelle, että sinne tuli uudet tiet. Että tämmöinen tarina. Sitten sieltä Seija vaikka. Mä vai? Mä olin Seija Suomalainen Turun piiristä. Mennä 1.9.65 sinne töihin ja jäänyt 2000 eläkkeelle. Olen Turun veteraanien sihteeri ollut. Kyllä niin sen ei kuinka monta vuotta. Enemmän. Mä en osaa laskea. Jotain sellaista. Ei jaksa muistaa. Sirpa Riittinen Mikkelistä ja olin Mikkelin tiepiiri, Kaakkosuon tiepiiri siellä liikenneturvallisuusporukassa ja sitten Virka-Sillola poliisilaitos ja lääninhallitus ja aluehallintovirasto, josta jään eläkkeelle 4 vuotta sitten. Asko Riittinen, maanhankkija ja maanlunastaja Mikkelistä. Toimialueena oli viimemmäksi nyt 3 maakuntaa, Etelä-Savo, Pohjois-Savo ja Pohjois-Karjala. Matti Pyrhänen ja Mikkelin tie- ja vesirakennuspiiristä aloittanut. 66 korjaamolle asentajaksi kaikki vuosilomapäivät, mitä koulusta oli vapaana, niin siellä. Ja sitten 69 valmistuin teknikoksi ja kävin Kuopion liikenteellä linja-autoja vähän huoltia valvomassa sitten Jyväskylässä 1 lukukauden ammattikoulun työopettajana. Ja palasin sitten korjaamolle siellä sitten työnjohtajana muutama vuosi, 77 konetarkastajaksi. Ja vuonna 90 sitten piirin johto pyysi minua henkilöstöasioiden hoitajaksi henkilöstöpäällikön alaisuuteen. Siihen liittyi sitten nämä vanhat työntarkastajan ja työsuojelutarkastajan tehtävät. Ja minun mukana kulki kaiken aikaa kuljettajien koulutus. Mä aika paljon kuljettajan koulutuksessa ollut ympäri valtakuntaa ja tämmöistä. Ja vuonna 2000 tuli sitten mitta täyteen. Se, joka siihen vaikutti, niin oli pojan äkillinen kuolema ja minun loppui pää siihen. Se laukas minulta semmoinen, oliko se burnouttia tai loppuun palamista, mutta 10 vuoteen minä en paljon tielaitoksen asioista kiinnostanut ollenkaan.
kunnes nyt sitten on palannut näin kuvioihin. Tässä yhteydessä haluan kiittää viime kesän Mikkelissä olleita kesäpäivillä. Oli ilo nähdä hyvän tuulisia ihmisiä. Että kiitos siitä. Meidänhän pitää sinua kiittää. Kyllä. Kiitos Matti. Joo, mä oon Marjatta Berg ja tullut TVH:han. Varmasti. Oliko se TVH? 1956 ensimmäinen toisesta apulaiseksi. Tilapäiseksi toisesta apulaiseksi. Ja ollut sitten hallintopuolella kaiken aikaa, kirjaamo, arkisto, asiakaspalvelu, kaikki nämä. Ja eläkkeelle mä oon jäänyt 2004, 1.5. eli 20 vuotta tulee nyt juuri, kun olen ollut eläkkeellä. Ja missä nyt mä oon joutunut kirjojen ja kansien väliin, niin on tää tiehistorian kirjat. Mä oon ollut apulaisena näille tutkijoille, että se on sitä viimeistä työtä, mitä mä oon sitten suurimmaksi osaksi tehnyt. Siinä ne olikin sitten. Yritän tässä vielä joukon mukana kulkea. Olen Juha Pietilä ja menin 75 Uudenmaan tiepiiriin ratinosointiryhmään ja sitten mä olen siellä esikunnassa ollut ja sitten mä eläkkeelle jäin suunnittelun tiestötiedoista. Siinä mun hommat on ollut. Joo, olen Veikko Tervonen ja tulin Uudenmaan tiepiiriin 73 Pitäjänmäen korjaamolle varastomieheksi. Ja siellä sitten meni muutama vuosi ja siitä sitten sain komennuksen keskusvarastolle. Olin keskusvaraston päällikkönä siinä niin kauan aikaa kun niitä keskusvarastoja oli ja sehän lakkautettiin siinä jossain vaiheessa. Sitten sen jälkeen oli muutaman hetken konetoimistossa Pasilassa ja sitten sen jälkeen oli sisäisessä tarkastuksessa muutaman vuoden. Ja sen jälkeen sitten meni varautumisyksikköön. Ja siellä varautumisyksikössä lähinnä niin kuin hoitamassa tätä varasiltakalustoa yhtenä niin kuin osapuolena tai osa-alueena ja niin edelleen. Ja sitten eläkkeelle mä jäin 2011 vuoden lopussa, että tässä sitä lyhykäisesti. Mä oon Greta Risku ja mä oon tullut Vaasan piiriin, mutta mä en muista vuotta enää, siitä on niin kauan. 75 mä tulin Uudenmaan piiriin konetoimistoon, jonka jälkeen mä oon sitten ollut rakennuspuolella, kunnossapidossa ja vähän joka osastolla. Ja eläkkeelle mä oon jäänyt vuonna jotakin, jota mä en muista. Mutta kauan mä oon ollut. 20 vuotta varmaan. Kyllä ei enemmän. Ei ole kuin 5 vuotta varmaan, kato näkeehän. Kiitos, oli oikein kiva. Kaikista ei ole tiedäkään sillä tavoin ja taas oli uusia näkemyksiä. Kyllä se on. Toisella on ollut todella pitkä ura TVH:n osalta ja toisella vähän vähempi, mutta melkoisesti on ollut kyllä erilaista. Kyllä mä omasta puolestani voin sanoa, että TVH on ollut ihan mukava. Ja sitten kun tässä on niin kuin Jormakin tuossa just puhui, että on vähän näitä järjestöhommissa ja kaikissa muissakin ollaan ollut, niin se on laajentunut se piiri kanssa koko ajan. Niin sanotaan TVH-sisällä kuin järjestömaailmassakin on ilman muuta. Nyt toivon tietenkin, että me vietetään oikein mukavaa risteilyä tässä. Se on harmi, että meillä ei ole sellaista yhteistä ohjelmaa, mihin voitaisiin mennä niin kuin aikaisemmin on ollut. Että kun ei sitä rahaa ole silleen ja kaikki bussit maksaa aivan järjettömästi. Että kun lähdetään tietoa ei ole muuta. Huomennahan ei Tukholmassa pitäisi sataa lunta, eikä olla muutenkaan niin huono ilma, se aurinko paistaa.
ja jopa lämpöasteita on. Ja siellähän on yksi mahdollisuus, on siinä sataman lähellähän on tämä Fotograafiska, jonnekaan voi mennä, jos nyt kiinnostaa sit, tai tiedät sieltä, että infosta saa nimittäin eläkeläisliput ostaa, jos haluaa. Siis laivan infosta. Laivan infosta saa sitten. Se oli 13 € muistaakseni, mitä se oli? Joo, 13 oli. Joo. Et jos haluaa mennä siihen, ja mitä nyt sitten onkin, että totta kai sitten on kaupungille pääsee bussilla, että siinä infossa on aikataulut busseillekin, mitenkä menee ja pystyy maksamaan siinä. Että ei tarvitse vaihtaa kruunuja sen takia. Ja sitten on tietysti tuo, onko se nyt Södermalmi vai mikä tuo? Östermalmi on, jos kävelee tuosta. Ai niin, ei mulla ole Tukholma. No sehän on just jossain. Niin, kato, kun mä niin ajattelin, kun sitä näkee, kun kävellään Södermalmi. Niin, mutta sä osoitit tonne päin ja siellähän se on. Se on siellä, joo. Joo, niin sinnekin tietysti voi kävellä, mutta siinä on, sä voin sanoa, että se on aikamoinen mäki, kun mennään sinne. Että huonojalkaisille ei kyllä käy varmaankaan semmoinen. Mutta bussimatka on ihan hyvä. Joo, keskustaan takaisin. Joo. Kyllä, se on ihan ok. Ja sitten meillä on nämä yhteiset ruokahetket on joka tapauksessa. Eli nyt meillä on 7+30 à la carte. Ja nyt sitten semmoinen viesti, kun siellä on sitä lihaa. Niin jos te nyt satutte saamaan liian raan tai jopa liian kypsä, että se liha on huono, niin mainitkaa siitä. Mä olen saanut itse pyyhkeitä tästä, koska minä en edessä kerralla tehnyt valitusta. Kyllä. En tehnyt valitusta, että kyllä pitää antaa takaisin keittiöön. Että sanotaan nyt niin kuin Helena on sanonut, että se liha tehdään isossa pötkössä ja ne on hirveän epätasaisesti kypsyy siinä. Niin ne on erilaisia. Mutta että jos on huono, niin lähettää keittiöön, niin sieltä saa uuden. Ja kun se tehdään yhtenä pötkönä, niin silloin ei kysytä meiltä, että haluatko mediumin vai minkälaisen. Niin sen takia mä toivon ihan, että lähettäkää keittiöön takaisin, jos te ette voi sitä liian raakaa syödä. Jos on liian raakaa. Kyllä. Se on. Ja se on niinku tuosta tänillä ja sitten Viking Line se. Niin siellä meillä on se kuohari, kun mennään sinne. Joo, sen tarjoaa Viking Line. Oliko se kuohari vai koko? Vai kumpi? No. Mitä sä sanoit? Sano nyt uudestaan. Sitä sun tätä. Kun sanoo, että kuohari, niin minä kysyn, että onko se kuohari vai kuori? Kuohuri. Niin. No, mutta joka tapauksessa tulee sieltä. Ja sitten juomat on omakustannus. Joo, omakustannus siitä on kaikki juomat. Joo, niin kuin ennenkin on. Ja sitten muistatte semmoisen jutun, kun katsotte kelloa, niin Ruotsissa ollaan taas tunti jäljessä. Mutta kaikilla on älykellot ilmeisesti, että ne näyttää oikeaa aikaa. Ja sitten me Ruotsissa kuljetaan Ruotsin aikaa. Ja aamupalahan on mainittu tuolla, että se on tuon 7:30, siis 9:30 ja sitten meillä on sitten tämä private shopping on kello 15:30. Ja nyt siinä on sitten semmoinen juttu, että niin kuin sä olette nähnyt, täällä on hirveästi eläkeläisiä. Etteikö näe on? Aivan, no, tosi eläkeläisiä. Ja nyt ainakin, mä en tiedä onko koko ryhmällä, niitä on hirveän paljon, vai onko yhdellä ryhmällä on samaan aikaan sitten kuin meillä se private shopping, mutta eihän se nyt meitä häiritse. Että päästään niin kuin erikseen, että siellä ei ole koko laivan porukkaa sitten sisällä. Ja sittenhän meillä on tuo ruokailu sitten ihan buffet, tuo normaali. Ja siinä on sillä lailla, että mulla on sitten siihen buffaan toi lippu sillä tavalla, että
et menette sinne vaan ja sitten siellä on meillä varattuna ne tietyt paikat sitten. Että ja se, mä katsoin sitä karttaa, niin se näyttäisi olevan ihan suoraan keulassa. Niin kuin ennenkin. Niin kuin ennenkin, joo, että siellä on meillä paikat sitten silloin, kun tullaan takaisinpäin. Kyllä, kyllä. Ja laivallahan pitää sitten olla takaisin, jos joku ei nyt tuu sinne shopping-reissulle, niin viisaako tämä laiva muuten lähtee? 16.30. Joo. Joo, pitää olla laivassa kyllä ajoissa. Että ainakin Tallinnan laivoilla on niin, että ei voi jättää minnekään 16.30, siellä pitää olla jo melkein 16, kun Tallinnasta lähtee laivat, lähtee saman tien ja jättää rannalla.